tärhaa on nyt sitten. Onks tuolla viljavilkuksia? Joo. Ja ihan mahtavat. Tää maahan on yllättävän tasainen. Mä en ihan varmaks sano, mutta onks tuolla itäreunassa on vähän enemmän, mutta onks... Taisi olla niin, että Moldovan korkein kohta oli 800 metriä merenpinnan yläpuolella. On viinitarhaa paljon. Me saavuttiin tänne Krikovaan. Täällä on Moldovan toiseksi suurimmat viinikellarit, 102 kilometriä. Se isommassa on vielä tuplasti enemmän. Meillä on vasta kolmeksi vasta puukattu meidän retki. Mielenkiinnolla odotellaan. Mä kerroin, että me tehdään vähän se nyt sitten, kun ei ole kopteria ja muuta, niin kuitenkin sosiaaliseen mediaan jotain tästä. Ja sitten saatiin vähän se kuponkeja, että saadaan tuolla maan alla jonkunlainen ravintola, mennään kattoon sinne kohtaan, niin saadaan sieltä sitten jotain juotavaa. Ensimmäistä kertaa on kyllä niin kuuma tässäkin laaksossa, että täällä ei yksinkertaisesti pysty olemaan ulkona. Pakko on lähteä varjoon. Tästä Krikovan wineristä sen verran, että tämä on vasta ihan viime vuosikymmenellä noussut maineeseen ja erityisesti hienon kuohuvan, siis kuohujuoman kanssa. Se on voittanut lähes 100 palkintoa ympäri maailmaa erilaisissa arvostelutilaisuuksissa ja kalleimmat pullot sitten sitä on tosi kallista. Sehän tehdään samalla lailla kuin kava ja champagnea, niin champagnea käymisellä eli pulloissa. Tämä Krikova nykymuotoisena on perustettu silloin, kun täällä oli Venäjä miehittäjänä, niin kuin nämä moldovalaiset sanoo, vuonna niin 50-luvulla, mä en muista oliko 55, ja koko tuotanto meni silloiseen Neuvostoliittoon. Sitä meni kyllä aina vuoteen 2014 asti, mutta sitten Krimin miehityksen jälkeen sekin kyllä sitten loppui. Tänä päivänä nämä kalliimmat kuohuvat viinit, ne on ihan semmoista hifistelijöiden juomaa, mutta tänään meille siitä sitten kerrotaan tuolla enemmän varmaankin ja päästään ehkä hieman maisteleen, kun meillä on se wine tasting. Mutta alunperinhän tämä on ollut jo 1800-luvun lopulta. Tämä on ollut siis kalkkikivikaivos, josta on viety kalkkikiveä lähinnä tämän Sisinaun rakentamiseen. Sen takia siellä on tuota luolastoa aivan tajuttomia määriä. Siellä on vanhin pullo vuodelta 1902. Se on täällä esitteellä ja sitten jo siihen aikaan, natsi-Saksan aikaan tiedettiin, että tämä Moldovan viinit, nämä huippuviinejä, tosi marginaalisia määriä oli saatavissa ja laatu vaihteli, mutta Hermann Göringillä oli oma kokoelma ja sitäkin on täällä vielä nähtävissä ja pulloissa. Mä oon saanut luvan kuvata tuolla sisällä sitten, kun me lähdetään sinne ja toivottavasti mä saan sitten jotain kuvaa teillekin esitettäväksi. Tässä on tää ravintola ja tääkin on kallion alle tehty. Nyt me mennään tänne ravinteliin. Tää on jo täällä maan alla vähän se pakoon kuumuutta.
No, nyt alkoi kierros. Varmaan me tässä on toinen ryhmä ja tässä on tämä englanninkielinen ryhmä nyt, millä me mennään. Maan alle kohta. Tämähän on kuin kummitusjuna. Hiton kylmä, mä oon jo jäässä. Large diversity of oak barrels. Red wine is aged from 1 to 3 52 under Stalin's decree. It was a state company and it's still a state company, but the government... Sata metriä maan alla. Kuohuviini osasta. Sparkling wine. Täällä on vähän lämpimään. Tuolla rupes tulee kylmä. Onks tää rosé? Täällä on aika hyvä hygieniataso. Koko ajan siivotaan. Onkohan täällä laaduntarkkailuja ja maistajia? Se voisi olla hyvä eläkejopi. Armeijasta kaikille tuttu peränpitäjä porukassa, se on mie. No täällä on putelia vähän enemmän. Onneksi mä otin tää elokuvakamera. Täällä ei action-kameralla olisi tehnyt yhtään mitään. Täällä on sen verran hämärä. Nyt me mennään elokuviin. Tuu kattoo alkaavittani. The National Inatheque that was established in 1954 is a jewel of the underground treasure. It hosts a remarkable wine collection displaying exceptional qualities and an extraordinary history. The collection includes the best wines that were made at various times and in different countries. Tämä on tämmöinen museo, viinimuseo. And here you can see a totally different type of wine press from Roman Empire. Romans also developed the culture to produce wine. They started to produce in the... Mm-hmm.
instead of. Olisikohan tässä viininpuristajan paikka? Veivikin on vielä paikalla. Pitää muistaa, että me ollaan vielä 100 metrin syvyydessä maan alla tässä koko ajan. Näillähän on täällä 20 000 pulloa, jotka ei ole myynnistä. Niistä kai jotkut 100 pulloa vaan vuodessa myydään ihan älyttömillä hinnoilla. On pikkasen jo tullut karvaa päälle. Tässä on sitten julkisuuden henkilöitä, ketä täällä on käynyt ihmettelemässä. Ei ole kyllä tää suomalaiset. Mä järkkäin. On siellä Merkeli. Kyllä mun Tania pitää saada tonne. Also a code. Using this code in database, we can find all the information about the wine. Grape variety, year of harvest, number of bottles. So all details are presented in the database. Tuliko selväksi? How many bottles you have together, all together? 1.3 million bottles. 1.3 million bottles, okei. Okay. Siinä kerkeäisi jo rasva maksottuu, jos niitä ei rupeisi vetä. Small kassa can storage up to 500 bottles and bigger one up to 1,000 bottles. De or red? Red, yes. Because the red wines are full-bodied, they have a higher alcohol level, more acidity, phenolic compounds like anthocyanins. Red wines have more opportunity to be aged for a long time, even 30-35 years dry red wines, or even more for fortified wines, because fortified wines have alcohol added, especially desert ones, so sugar and alcohol will keep it longer. The same. Mistähän mä saisin tänne tämmöisen kolekseni? Vaikka tuonne sen piippuhyllyn ihan tuolta ylhäältä. Tässä on kaikkein vanhin pullo ja hinnakkain. Yksi jäljellä vuodelta Kasteri Jerusalem 1902. Kaupallinen arvo oli 150 000 €. Homeessa noin näyttää muutkin putelit tässä olevan. Ollaan tulossa tänne edustustiloon. And the chairs are small. And it's close to our winery. He wished us Yuri Gagarin. He wished. Tuolta aloitettiin. Cabernet Street, Dionys, we had the first stop here, used to old barrels, that's our aging no, department with red katuja. Color. Later we visited our sparkling wine factory with blue. And we were to the deepest point of the cellars, close to the lift. Now we are back close to the exit, on this gray space. Yeah, 53 hectares the surface. Another map, worldwide map, will show you all the countries where we export the wines. Suomen kohdalla ei pala valoa. Ei pala, ei. Virossa valaa. The most traditional
Noin, missä palaa valo, niin niihin menee Krikovan viiniä. Carpet on the walls, some music instruments, and other decorative elements. Another room, totally different, but very beautiful. It's in the Sarmatian Sea, with this blue-green reflection, presenting you the sea atmosphere. Tämmönen järjestettiin. Mä en maksanut tätä, mutta päästiin. Täytyy julkaista vähän filmiä. En oo. Mä tiedän, että Tania on. Ei sitä, joo. Joku oli kirjoittanut tonne vieraskirjaan, että Slava Ukraini. Ei ollut kynää, olisin kirjoittanut, että Slava Savitaipale. Eiks niin? The next step. Is the aroma of wine. Let's swirl it to enrich the wine with oxygen. In this way, the wine will release all the notes and you will feel more stronger, so you will feel better all of its notes. What can you smell? Flowery notes or fruity ones? Jaha, sitten ollaan täällä maanalaisessa kaupungissa. Wine tasting is over. Oli oikein mukavaa. Siellä oli brasilialainen pariskunta Saksasta ja pariskunta Puolasta. Varsinkin tämä puolalainen pariskunta oli oikein mukava ja hauska. No joo, on täällä tavaraa. Per bottle, the next one per liter. Ah, okay. If you don't want to buy anything, the exit is right here. Täällä vilustuu. Kierros alkaa olla ohi. Kiitos, kun olitte mukana. Ja täytyy nostaa hattua Moldovalle, ne on tän aika hyvin pystynyt tuotteistamaan ja nämä moldovalaiset viinit on pikkuhiljaa nousemassa takaisin siihen arvoonsa, mikä niille kuuluu. Kyllä tämä maaperän hivenaineet ja kivennäiset on sillä tasolla, että siihen tulee hienoja, tosi hienoja makuja. Tässä on tämä brasilialainen rouva. Kiitos, kun kattelitte.